Näin sieltä päästään liikkeelle. Tulee Jaakko johtaessa, Räsänen seuraa, Hyttinen kolmantena, Helistä neljäntenä, Virraniemi viidentenä ja Haapala kuudentena, kun tullaan ensimmäisen kerran liian yli. Ja Laurilla siellä seitsemäntenä. Jaakko rupeaa kerään eroa. Sitten siinä on toinen paikka, on Hyttisellä hyvin näpeen. Sitten tulee kolmas nelos paikka, Räsänen Helistellä. Laurilla viides, Virraniemi kuudes ja Haapalehto seitsemäntenä. Ja tulee ensimmäinen minuutti täyteen. Jaakko johtaessa tultiin takasuoraan. Siinä on Hyttiseen sellainen pari sekuntia. Ja Räsänen siinä tulee kolmantena. Siinä ei ehkä 60 eroa. Tultiin jengien yli. Nyt se Räsänen putkeen kiinni vähän. Laurila neljäntenä, Helistö viidentenä. Satula sieltä jo. Jaakko saa peräpään kiinni. Ja 4 kierrosta tuli täyteen. Hyttinen on Jaakosta 2,5 sekuntia perässä. Räsänen kolmantena nyt myös 2,5 sekuntia eteenpäin. Lauri on neljäntenä 3 sekuntia eteenpäin. Kaksi 30 ajettuna, 5 kertaa kärjellä ajettuna, siellä on nyt Hyttinen siirtyy kärkeen, Jaakko oli siinä nyt puolen sekunnin päästä toisena ajovirheen seurauksena todennäköisesti, ja sitten siellä Räsänen tulee noin 2 sekunnin päästä Jaakosta. Katsotaan, onko Laurilla pysynyt siellä kolmantena. Kyllä, reilu 8 sekuntia on eteenpäin. Helistellä viidentenä, Virraniemi kuudentena ja Haapa Lehto siellä seitsemäntenä. Se on 3 minuuttia ajettu. Näin siellä kärki tiivistyy. Tullaan takasuoralle. Tosiaan puolen suoran mitta kärjellä eroa. Eli 1,5 sekuntia siinä on kärkikaksikolla eroa. Räsänen 2 sekuntia Jaakosta. Näin rupeaa olemaan 4 minuuttia ajettuna. Katsotaan siellä kärkitaistelu. Lähdetään takasuoraan ihan peräkkäin. Siinä on joku muutama kymmenyseroa. Tulee 4.30 ajettuna. Siellä on koko kärkikolmikko on 2 sekunnin sisällä. Vielä ainakin kierros vedetään. Näin Jaakko tekee keskellä virhe, tippuu kolmanneksi. Näin tulee 5 minuuttia täyteen.
Hyvä Topi!